Tuus tänne, tuu. Sigrid, tuu pian nyt, tuu, et sä jää. Kss. Tuu pian nyt. Tule. Mennään, tuu. Mennään vielä vähän matkaa, tuu. Sigrid, kss. Tule. Hyvä. Hienosti. Hyvä. Noi. Hyvä tyttö. Hienosti. Hyvä. Kyllä sä nätisti tottelet. Hyvä. Noi. Kohta käännytään sitten kotiin päin. Meillä on pitkä matka. Käännytääs nyt. Nyt pitää kääntyä kotiin päin, hei. Tänne päin. Nyt mennään kotiin jo. Sigrid, nyt kotiin päin. Tuu pian, tuu. Tuu pian, tuu nyt. Kss. Tuu pian. Tule. Hienosti. Tuu pian. Hyvä. Noi. Juostaanko vähän, juostaanko? Tuu. Tuu pian.